Siunatut ihmiset, Herra Jehova on puhunut kanssani Messian tulemuksesta. Kaikkien ihmisten maailmanlaajuisesti täytyy olla valmistautuneita. Kaikki ihmiset kaikkialla ympäri maailmaa täytyy nyt valmistautua Messian loisteliaiseen tulemukseen. Herra on puhunut vanhurskaudesta ja pyhyydestä hyvin tärkeinä asioina tässä valmistautumisen prosessissa, kun valmistaudutte Messian loisteliaiseen tulemukseen. Herra kaikkivaltias Jumala on puhunut kanssani Messian loisteliaasta tulemuksesta. Kaikkien ihmisten täytyy valmistautua, olla vanhurskaat ja pyhät. Jos et valmistaudu, niin joudut syyttämään itseäsi, koska julistus on ollut meneillään koko ajan, että Messias on tulossa. Nyt haluan samassa kontekstissa puhua valmistautumisesta, valmiudesta. Ilman sitä teillä ei ole mitään. Valmius on kaikista tärkein, hyvin tärkein asia tässä hetkessä, että Kristuksen seurakunta valmistautuu. Ja tärkeimpänä lähtee ulos ja valmistaa kansakunnat, koska on ilmiselvää, että Messias on tulossa. Jos katsotte Herran tuomioita, kaikkivaltian Jumalan vihaa, joka on peittänyt minut, näen yhden täsmälleen, joka näyttää aivan kuin minulta seisovan ylhäällä taivaalla. Ja hän sanoo, minut on lähetetty raportoimaan sinulle. Ja kun hän tekee näin, sitten näin paljon ampiaisia, jotka ovat peittäneet minut. Seison siellä ylhäällä taivaalla. Ja nuo ampiaiset ovat ympäri kasvojani joka puolella, jopa silmäluomien. Ja kun puhun, niin ampiaiset tipahtelevat suustani. Tämä on valtavaa aikaa. Siunatut ihmiset, tämä on Jumalan kaikkivaltian viha, jonka kanssa Herra on lähettänyt meidät halki kansakuntiin. Miksi? Miksi Herran piti päätyä tälle paikalle, että hän toi vihansa ravistellen kansakuntia? Jotta hän saisi tämän sukupolven huomioon, tämä on se suuri kysymys nyt. Pitikö sen saapua tälle paikalle? Kuinka langennut onkaan ihmisen sydän, että Herran täytyy tehdä tämän saadakseen maailman huomion, että tekisivät parannuksen ja valmistautuisivat? Tiedämme erittäin hyvin, Menen kai 5 on tulossa, ja olemme hyvin kiireisiä samaan aikaan näissä ohjelmissa täällä, joten tuleva kuukausi on rukousta ja paastoa, mutta myöskin hyvin kiireinen TV-ohjelmien kanssa. Meidän tiimimme ovat juuri lähteneet. Editointitiimimme teimme 28 tuntia taukoamatonta työtä. Aloitamme jälleen kello 2 yöllä. Ja ajattelin, että tänä hetkenä pystyn saavuttamaan teidät. Kertoin teille, että Herra on puhunut liittyen Messian tulemukseen. Ja että on tarve parannuksen teolle, on tarve valmistautua. Miksi Herran täytyy käskeä minua iskemään maailmaa koronaviruksella saadakseen tämän sukupolven huomion? Tarkoittaako se, että ihmiset ovat niin langenneet ja paatuneita sydämet? Miksi Herran täytyy laittaa minut astua esille ja iskeä maailmaa Ukrainan sodalla, jos näette koronaviruksen tuhon 20 miljoonaa ihmistä kuolleena haudattuna? Koronavirus jatkaa kulkuaan. Kiinassa suurimmat luvut tänään.
monissa maissa koronavirus kasvaa. Koronaviruksen tuho, se globaali vaikutus, hautaamiset, sulkutilat, yhdistykset kaatuivat konkurssiin. Miksi Herra laittoi minut iskemään maailmaa kuoleman vitsauksella, jotta maailma voisi kuunnella, voisiko olla, että sydämet ovat langenneet pois Herralta, etteivät he enää pysty kuulemaan? Miksi Herran täytyy laittaa meidät iskemään maailmaa maanjäristyksillä, ravistelemaan, ja se tuho, ja kuitenkin näemme sen tuhon Ukrainassa, ja näette koronan, ebolan, zikan tuhon, hurrikaanit. Olemme tuhonneet maailman, olemme missiolla tuhota maailman, tuhota ihmisten kehityksen ja sivilisaation, modernismin. Miksi Herran täytyy tuomita parannusta tekemättömän maailman, jotta hän saisi huomion tämän sukupolven sukupolvesta, jotta he tajuisivat, että Messias on tulossa ja heidän täytyy valmistautua. Jesaja 1 hän sanoo hyvin selvästi tässä. Jesajan Aamoksen pojan näky, jonka hän näki Juudasta ja Jerusalemista, Ussian, Jootamin, Aahan ja Hiskian ja Juudan kuningasten päivinä. Ja kesä 2 hän sanoo, kuulkaa, Herra nuhtelee kapinallista kansansa. Hän sanoo, kuulkaa, taivaat, ota korviisi maa. Nyt kun ihmiskunta on langennut ja vastustanut Jumalan ikuista kirkkautta, Herra kutsuu taivaan ja maan todistamaan, mitä tapahtumassa on. Hän osoittaa tämän tapauksen sanoen, että Herra on puhunut, minä kasvatin lapsia, sain heidät suuriksi, mutta he luopuivat minusta. He ovat nousseet uhmaten kapinassa minua vastaan. Härkä tuntee omistajansa ja aasi isäntänsä seimen, mutta Israel ei tunne, minun kansani ei ymmärrä. Herra käyttää tätä, näitä loogisia eläimiä tuomaan tämän esimerkin hänen ihmisille, jotka ovat kääntyneet häntä vastaan. Hän sanoo, että hänen luomisjärjestyksessään se oli luonnollinen prosessi, joka on sisällytettynä teihin. Hän on asettanut teihin sirun, ikuisuuden sirun, jokaisen henkilön sydämeen sieluun. Tämä on se, mitä hän sanoo. Hän sanoo, että jopa härkä tietää, että hänellä on omistaja, jolle hänen täytyy tehdä tili. He ovat tilivelvollisia omistajilleen. Ja hän sanoi, että hänen oma kansansa ei ymmärrä, että he ovat tilivelvollisia, vastuullisia Jumalalle. Te näette saman asian tapahtuvan tässä sukupolvessa tänä päivänä. Raamattu on mennyt ympäri ja toistuu tässä sukupolvessa. Siksi tämä sananpaikka on tosi relevantti tälle päivälle ajalle. Kuinka Herra on lähettänyt meidät tuomitsemaan maailman hyvin vakavasti, aivan kuten näette tänä sunnuntaina KTN Home-kanavalla, tuomiten ja ravistellen maailmaa tosi vakavasti, saadakseen heidän huomionsa, tämän postmodernin maailman huomion. Juuri nyt he ovat kaikki katsomassa globaalia jalkapalloa. Kukaan ei ajattele, että entäpä jos Messias tulisi nyt, mihin minä päätyisin, mihin sinä päätyisit. Hän sanoo, että aasi, härkä tuntee omistajansa ja aasi isäntänsä seimen. Toisin sanoen aasi ymmärtää hänen isäntänsä ja ne hyödyt, mitä tulee, että hän alistuu tämän isännän alle. Hän saa vettä, hän saa olkia, jotka ei koskaan lopu. Joten tämä omistaja ruokkii häntä. Aasi ymmärtää, yhdistää nämä hyödyt, minkä omistaja antaa hänelle, ja sitten automaattisesti alistua hänelle sen jälkeen, kun hän on nähnyt ne hyödyt, että hän on täyttänyt
olkikaukaloni, hän on täyttänyt vesikaukaloni. Se ei koskaan lopu, tyhjene. Minä syön heinää ja olkia. Hän aina lisää siihen. Joten Herra sanoo, että tämä sukupolvi, sen myöskin pitää herätä nyt. Israelin lapset tuona aikana. He eivät ymmärtäneet, he eivät kyenneet yhdistää siihen faktaan, että se on Jumala, joka antaa heille elämän joka päivä, kun he heräävät, he eivät ymmärtäneet sitä. Ja Jumala antaa heille turvan matkustaa, päästä kotiin, kulkea kotiin joka päivä, mutta he elävät tosi välinpitämättömästi, aivan kun heidän ei täytyisi tehdä tiliä. Ja 4. Voi syntistä sukua, raskaasti rikkonutta kansaa. Pahain tekijän siementä, kelvottomia lapsia, eksyneitä lapsia. He ovat hylänneet Herran, luopuneet Herrasta, pitäneet Israelin pyhää pilkkanansa. He ovat kääntyneet pois, kääntäneet hänelle selkänsä. Mihin pitäisi teitä vielä lyödä, kun yhä jatkatte luopumustanne? Uhmaatte. Hän sanoi, että tällä luopumuksella on seuraamukset. Kun olette syntisiä ja käännätte Jumalalle selän, koko pää on kipeä haavoilla ja koko sydän on sairas. Joten Herra nyt esittelee tämmöisen kuvan siitä, mitä tulee Aadamin syntien seuraamuksista. Se synti, joka alkoi puutarhassa, hän sanoo, että se on mennyt Israeliin ja tähän sukupolveen myöskin. Sanoin tämä sananpaikka, mitä luen teille, koska tämä on absoluuttisen relevantti teille. Te voitte nähdä erittäin selvästi tässä, kuinka nämä synnin seuraamukset heijastuvat tähän. Herra, nyt. Hän sanoi, että koko pää on kipeä, koko sydän sairas, toisin sanoen se hirvittävä ja surunen seuraamus, jonka Aadam toi puutarhassa synnin tähden, nyt tulee yhteisöön. Hän puhuu Israelissa tässä, ja tässä yhteisössä hän sanoo, että Herra liittää sen ihmiskuntaan, ja hän sanoo, teidän koko päänne on kipeä ja koko sydämenne on sairas. Toisin sanoen synnin seuraamukset, synnin haavat ovat ilmiselvät, että synti aina tuo haavoja, synti aina tuo seuraamuksia. Ja kesä 6 hän sanoo, kantapäästä kiireeseen, jalkapohjasta päälakeen asti ei ole tervettä paikkaa. Nyt Herra on osoittanut tämän Jerusalemin yhteisön synnin. Hän sanoi, että ainoastaan haavoja, mustelmia, vereksiä, lyömiä. Hän on täysin haavoilla. Hän sanoi, että ei ole mitään tervettä paikkaa. Niitä ei ole puhdistettu, ei sidottu eikä öljyllä pehmitetty. Herra sanoi, että nyt katsokaa. Hän on osoittanut tämän sukupolven. Tämä on se, mitä tapahtuu tällä sukupolvella. Hän vertaa tätä sukupolvea ihmiskuntaan, ihmiseen, että kantapäästä, jalkapohjasta päälakeen ei tervettä paikkaa. He ovat täysin haavoilla, he ovat täysin mustelmilla. Sydän ja sielu ja sisäelimet, pää, ruumis, koko ruumis on täysin haavoilla, synnin haavoilla, mustelmilla. Jos katsotte tällaista tilaa, niin se uhkaa tappaa heidät. Tämä tarkoittaa, kun Israel oli tällaisessa synnissä, kontrolloimattomassa synnissä, ilman pelkoa. Se pelko, että koko yhteisö menisi helvettiin, kuolisi, se esitellään tänä haavaumia täynnä olevassa henkilössä, että kantapäästä päälakeen saakki on täynnä märkiviä haavoja, jopa sydän on haavoilla, tarkoittain, että synti uhkaa tuhota koko yhteiskunnan. Mitä te näette tänä päivänä? Synti uhkaa tuhota tämän sukupolven myöskin. Ja se, että Herra sanoo,
että kantapäästä jalkapohjista päälakeen olet täysin haavoilla, mustelmilla, märkiviä haavoja. Niitä ei ole hoidettu. Hän sanoo, että pienimmästä orjasta kuninkaaseen saakka koko yhteisö on mennyt syntiin, korruptioon, luopumukseen, pahuuteen, jumalattomuuteen, turmeltuneisuuteen. Hän sanoo, että nyt siitä tulee kansakunta. Tämä on se, mitä näette. Koko sukupolvi myöskin pienimmästä korkeimpaan kuninkaaseen, miljonääriin, suureen. Kaikki ovat tosi syntisiä. Kukaan ei enää ajattele Herraa, mitä tulee vanhurskauteen tai pyhyyteen. Jopa seurakunta, hän sanoi, että jopa seurakunta on mennyt luopumukseen. Se on haavoilla. Koko sukupolvi nyt esitellään tässä mallissa. Herra esitteli tämän mallin tässä. Tämän sukupolven synnin, joka on täysin haavoilla, ei ole mitään tervettä paikkaa heidän päälaista jalkapohjan saakka. He, jotka ovat korkeita, rikkaita, joilla on kruunut, jopa ne, jotka köyhimmät siellä, kurjimmat siellä, ne orjat, he ovat samassa tilassa. Kukaan ei noudata vanhurskautta eikä pyhyyttä. He ovat kaikki kärsimässä niistä synnin seuraamuksista ja haavoista, mutta tämä on totta. Ajatellaan vaikka maita. Teollisuusmaat, kehitysmaat, he ovat kaikki synnissä, seksuaalissynti on pyyhkäissyt heidät, homoseksuaalismia juhlitaan lännessä, teollisuusmaissa ja myöskin Afrikan maissa, näissä köyhissä maissa, kuulette homojen oikeuksista ja Pride-juhlista, on kaikkia homoseksuaalismia on meneillään, lesbianismi. Se sama, mikä on teollisuusmaissa, ne on myöskin täällä köyhissä maissa. Se sama korruptio, turmeltuneisuus, joka on teollisuusmaissa, on nyt myöskin köyhissä maissa. Jos katsot näitä maita tämän mallin mukaan, mikä Herra on esitellyt, löydätte, että koko sukupolvi on haavoilla, mustelmilla, ei ole tervettä paikkaa, abortteja juhlitaan ja tehdään joka päivä prostituutiota joka kaupungissa. On sitten köyhissä ja rikkaissa kaupungissa, Pariisissa, New Yorkissa, Sydney, Australiassa, Etelä-Koreassa, joka puolella. Teillä on prostituutiota. Seurakunta on langennut teollisuusmaassa ja kehitysmaissa. Tämä on se malli, jonka Herra näyttää tässä piirtäen tämän kuvan henkilöstä, joka on päälaista kantapäähän saakka haavoilla, tarkoittain, että ne kaikki korkeat, väkevät, rikkaat ovat tosi syntisiä. He märkiviä haavoja täynnä, myöskin ne köyhät. Samassa tilassa kaikki, samassa jamassa. Kukaan ei ole ollenkaan terve tässä sukupolvessa. Tästä syystä Herran piti lähettää minut tässä tilassa tuomitsemaan kansakunnat, ravistelemaan heitä. Jos hän tuomitsi Ussan, Ussa, joka koski Jumalan arkkiin, Jumalan liiton arkkiin, jossa kirkkaus istuu, ja Herra tappoi Ussan. Voitte kuvitella sitä kuvausta. He kävelevät siellä liiton arkin kanssa Jerusalemissa, ja Ussa kosketti sitä liiton arkkia, ja Herra iski, löi hänet suoraan siinä. Voitte kuvitella, kun se kuollut ruumis makasi siinä liiton arkin vieressä. Kaikki pelkäsivät. Koko Israel katseli sitä. Herra sanoi, että tämä oli suurta armoa. Hän osoitti esimerkin Israelille, että Israelin täytyy pelätä häntä ja kunnioittaa häntä. Tietää sen, että hän ei hyväksy mitään epäkunnioitusta Jumalaa kohtaan. Tämä on sama asia, mitä Herra tekee nyt. Hän pyytää meitä iskemään kansakuntia, jos se saa aikaan sen, että ihmiset tekevät parannuksen, ymmärtäen, että tuomion päivä on tulossa, ahdistuksen aika on tulossa, jotta he voisivat tehdä parannuksen ja valmistautua kirkkauden valtakuntaan, jos se vaatii sitä, että täytyy tuhota modernin Euroopan sodalla Euroopassa, Ukrainassa, nostaen ruoan hintoja, jos se vaatii sitä,
iskeen kansakuntia maanjäristyksillä, tuoden koronaviruksen, joka sulkee kaikki, ja he menevät koteihinsa ja sulkevat itsensä sinne. Jos se vaatii tämän, että he tekevät parannuksen, Herra, lähetti hänen profeettansa tuomitsemaan kansakunnat, koska nämä ovat välinpitämättömiä ihmisiä. Mutta tämä on se, minkä Herra esittelee tässä, joka tapahtui myös Jerusalemissa. Nyt näette, että Raamattu toistaa itseään. Herra sanoo hyvin selvästi tässä, tälle sukupolvelle, että Jesaja puhuu heille, ja he eivät kuuntele. He ovat Herran temppelissä. He yrittävät uhrata siellä. He yrittävät lahjoa Jumalaa. He uhraavat siellä. He uhraavat. Tämä on tosi voimainen kuvaus. He uhraavat ja he palvovat. Mutta se on ulkoista palvontaa. Se ei ole sisäistä. Se ei tule sielusta. He ovat synnissä. Ja he menivät uhraamaan. He yrittävät lahjoa Jumalaa. Eikö tämä olekin se, minkä näette tänä päivänä seurakunnassa? Tämä on ihmeellistä, koska tämä sanan paikka. Te näette jakeessa 18 hän sanoo. Niin tulkaa, käykäämme oikeutta keskenämme, sanoo Herra. Vaikka teidän syntinne ovat veriruskeat, tulevat ne lumivalkeiksi. Vaikka ne ovat purppuran punaiset, tulevat ne villan valkoisiksi. Tämä Jesaja 1. Hän esittelee Jumalan armon evankeliumin. Hän sanoo, että synnin haavaumat, kun menette siihen syntiin, jonka Adam toi maailmaan. Jos päätätte mennä syntiin, siis silloin kärsitte siitä seuraamuksista. Te näette, kuinka tämän päivän seurakunta on tosi synnissä myöskin, seksuaalisynnissä, valheissa. Kaikki haluavat rahaa, pastorit. Tämä on nyt seurakunnan tila. Ja tässä tilassa koko sukupolvi on haavaumilla, ja nämä haavaumat uhkaavat tappaa heidät, uhkaavat heitä kuolemalla. Hän esittelee tässä evankeliumin. Hän sanoo, että on vaara, että palvot siellä ja palvot Jumalaa, luet Jumalan sanaa, mutta teet sitä niin kuin ulkoisesti. Se on vain ulkoista palvontaa, ei ole sisäistä palvontaa. Tämä on vakavaa. Hän sanoo, että ihmiset sitten, he eivät pystyneet yhdistämään sitä heidän hyvinvointiaan, että heillä oli peltoa, heillä oli sateet ajallaan. He eivät ymmärtäneet, että Jumala on heidän huolenpitäjänsä. Tämä on ihmeellistä. He eivät ymmärtäneet, että he ovat velkaa Jumalalle heidän elämänsä, että Jumala pitää heistä niin hyvin huolta, ja tämä on se, mitä näette tänä päivänä. Katsoko maailman kansakuntia, kaupunkia. He eivät voi ymmärtää, yhdistää, että se, että heräät aamulla, jopa saat vesilasillisen tai leipää lautaselle. Se on Jumala, joka on antanut sinulle elämän ja huolehtinut sinusta. He eivät pysty ymmärtämään sitä. Ja tästä tuli surullinen skenaario. He eivät ymmärtäneet, että Jumalan hyvyyden ja armun tähden he syövät joka päivä. Mitä tahansa ruokia he syövätkään. Tämä on se sama asia. Te näette tänä päivänä tämän, he eivät pysty ymmärtämään tätä. Että se on Jumala, joka huolehtii sinusta, että saat tuon lounaan ruoka-annoksen. Tämä on se, mitä Herra nostaa tässä sananpaikassa. Hän puhuu vaaroista, että ymmärrätte, että palvotte, mutta kuitenkaan ette ymmärrä sen evankeliumin vaatimuksista, pelastuksen vaatimuksista. Hän sanoo, että kun palvotte, siinä on vaatimuksia, pyhyyden vaatimuksia Jumalalta, Jumalan vanhurskauden vaatimuksia, Jumalan pelon vaatimuksia, jotta voitte pelätä Jumalaa, olla vanhurskaudessa oikeamielisiä. Ja tämä on äärimmäisen vakavaa. Tämä sukupolvi on tehnyt saman asian. He ovat täysin haavoilla. Voitte nähdä, he ovat menossa helvettiin, koska tuo malli, jonka Herra on tehnyt tässä, hän on mallintanut tuon sukupolven synnin aikaisemmin ihmiskuntaan, joka on täysin haavoilla jalkapohjasta päälakeen. Sieltä köyhimmistä
maaseutukylissä niin rikkaimpiin, niin väkeviin kuninkaisiin. Kaikki he ovat samassa jamassa. Ne ovat haavoilla, synnin haavoilla, heidän valintansa tähden. Ja he eivät huomioi sitä, mitä sana sanoo. Tämä on tosi kuolettavaa. He lukevat Jumalan sanan päivittäin, mutta he eivät lue sitä, että ilman pyhyyttä kukaan ei tule näkemään Herraa. Joten siksi Herra on lähettänyt meidät ravistelemaan kansakuntia, ravistelemaan heitä Ukrainan sodan kanssa, ydinsodan kanssa nyt, isken heitä maanjäristyksillä, tuhoten heidän sivistyksensä, ravistelen heitä, jotta he voivat herätä siihen faktaan, että Jumala, joka on pitänyt huolta, on huolenpitäjä, tekee kaiken tämän ja Messias on tulossa. He ovat velkaa hänelle elämänsä. Tämä on tosi totista, siunatut ihmiset. Hän sanoo, että jos olette välinpitämättömiä evankeliumin vaatimuksille, se on kuolettavaa. Siksi kaikkien täytyy nyt lukea sanaa, olla uudesti syntyneitä ja ottaa se sydämiinsä. Mutta hän sanoi, että pahinta on se, että otatte pelastuksen ja sitten olette välinpitämättömiä sen pelastuksen vaatimuksille, mitä se vaatii. Toisin sanoen olla uudesti syntynyt. Ja silloin, jos ette noudata pyhyyttä, niin silloin olette siltikin haavoilla, menette helvettiin, ette pääse sisälle. Menette helvettiin silloin, jos menette tuota tietä. Kun hän sanoo tässä, Jesaja 1, jalkapohjista päälakeen ei tervettä paikkaa, vain mustelmaa, juomua, verestä haavaa. Ei niitä ole puhdistettu, ei sidottu eikä öljyllä pehmitetty. Hän sanoi, että tämä johtaa kuolemaan. Toisin sanoen, synti, josta ei ole tehty parannusta, johtaa kuolemaan. Koska jakessa 8 hän esittelee evankeliumin Jeesuksen verjon jakessa 18. Ja Jesaja, hänen oman nimensä, Jesaja, nimi Jesaja, jos seuraatte muinaista Euroopan hebreaa, se tarkoittaa Herran pelastusta, kuinka voimallista jopa hänen nimensä olla Jesaja, Herran pelastus, Herran profeetta, joka puhuu nyt Messian tulemuksesta. Tämä koko luku 1 on puhuu tulevasta Jeesuksen pelastuksesta, Jeesuksen verestä, ja 18, joka voi pestä pois kaikki synnit, ja jae 18, se on se evankeliumi, hän puhuu Messiasta, Jeesuksen tulosta, kuinka upea, että hänen nimensä on Herran pelastus, kun hän puhuu Herran pelastuksesta, joka on tulossa Kristuksen Jeesuksen kautta. Mutta tässä koko skenaariossa te näette, että hän sanoo jakeessa 6 tässä, että nämä haavat ovat kuolettavia, jos niitä ei sidota, eikä pehmitetä, eikä puhdisteta. Ja se puhdistus on 18. Toisin sanoen hän sanoo, jos tämä sukupolvi jatkaa parannusta tekemättömänä, se johtaa kuolemaan, ikuisen kuolemaan tuli järvessä. Että noi haavat, jotka Herra on mallintanut, hän sanoi, että kun ihminen on haavaumilla, mustelmilla runneltu hänen kantapäästä päälakeen, hän sanoi, että noi ovat kuoleman vaarallisia, jos niitä ei hoideta. Tämän hän sanoo, jos niitä ei ole sidottu eikä öljyllä pehmitetty. Niin me tiedämme, että ainoastaan Jeesuksen veri, ainoastaan parannuksen teko Jeesuksen veren kautta voi puhdistaa noi haavat ja parantaa ne. Hän sanoo samalla tavoin, että tämä sama synnin malli, tämä, minkä Herra on esitellyt, tapahtuu tässä sukupolvessa, että nämä homoseksuaaliparaatit, lesbianismi, abortit, murhat, korruptio seurakunnassa, kaikki tämä, mikä on vaivannut tämän päivän sukupolvea ja seurakuntaa, saarnastuolia ja pastoreita, hän sanoo, että jos se säilyy niin, että sitä ei tehdä parannusta, se johtaa ikuiseen kuolemaan, siksi Herra lähetti meidät luoksenne. Joten Herra sanoi, että parannus tekemätön synti, tuo synti, jonka näette ympäri tätä sukupolvea, jos sitä ei tehdä parannusta, tämä synti johtaa kuolemaan.
Tästä syystä hän on lähettänyt meidät ravistelemaan kansakuntia. Siksi tulimme saanoten parannuksen tekoa. Jatkamme parannuksen teon julistusta ikuisesti. Koska jos synnistä ei tehdä parannusta, se johtaa kuolemaan. Tämä on se Jesaja 1 henkilö, joka on täysin haavaumilla päälaista kantapäähän saakka, tarkoittain ne korkeat kuninkaat, rikkaat, aina niihin köyhimpiin. Ne kaikki ovat syvällä synnissä. Ne ovat, on tullut sukupolven synti oikein, koko sukupolvi on Aadamin synnissä. Ja Herra esittelee tässä voimallisen kuvan, mitä tulee Aadamin synnin seuraamuksiin, mitä tapahtui puutarhassa, kuinka se on nyt tullut kokonaisiin kansakuntiin. Kansakunnissa on tullut tosi syntisiä joko sukupolvesta, ja hän sanoi, että siitä ei tehdä parannusta, niin noi haavaumat uhkaa tappaa nuo henkilöt. Noi synnin haavat tulevat tappamaan tämän sukupolven, toisin sanoen tuli järvessä. Siksi tulimme saarnaten parannuksen tekoa, koska parannus tekemätön synti, se johtaa kuolemaan. Tämä on se, mitä Herra esitteli tässä mallissa, että jos noista synneistä ei tehdä parannusta, eikä niitä hoideta, ne johtavat kuolemaan, niin kuin näette Jesaja 1. Tulimme saanoten parannuksen tekoa. Huudamme, tehkää parannus Afrikan erämaassa, tehkää parannus kansakunnat, tehkää parannus ja kääntykää pois synnistä. Palatkaa Jeesuksen tykö, Jeesuksen veren tykö, jotta teidät ennallistetaan. Messias on tulossa. Joten jos tämä sukupolvi ei noudata globaalia parannuksen tekoa, globaalia herätyksen parannuksen tekoa, se johtaa kuolemaan, aivan kuten tuo malli, joka oli täysin haavoilla, koko jalkapohjasta sielu, ruumis, päälakeen saakka. Jos sitä ei hoideta, sidota, kun hän kuolee. Tämä on se asia liittyen tähän sukupolveen. Miksi Herra lähettää meidät ravistelemaan sukupolvea tuomiolla? Miksi? Koska jos he eivät tee parannusta, he joutuvat tulijärveen, jopa seurakuntaan.